Hyvää päivää kaikille. Minä olen Niina Tikkanen. Ja minä olen Arja Taavetti. Ja kerromme teille Menestyjäksi Lapissa -hankkeen verkostotyöstä, eli Lapin TNO-toimijat yli seutukuntarajojen. Menestyjäksi Lapissa elinikäisen ohjauksen toimintamallin kehittäminen hankkeen tavoitteena on ollut toimeenpanna Lapin OpinOvi-hankkeessa valmisteltu strategia vuoteen 2020. Hankkeen verkostoon kuuluvat organisaatiot ovat allekirjoittaneet kumppanuussopimukset yhteistyöstä aikuisten TNO-palvelujen koordinoinnissa ja kehittämisessä. Sopimuksen sisältyi organisaatiokohtaisten TNO-yhdyshenkilöiden nimeäminen. Sopimusten perusteella on muodostunut Lapin TNO-toimijat-verkosto, jossa on jäseniä useista organisaatioista Lapin alueella. Kaikki aikuiskoulutusta antavat toisen asteen ammatilliset oppilaitokset, ammattikorkeakoulut, yliopisto, kansalaisopistot, Lapin TE-toimisto, työhönvalmennussäätiöitä. Toimintamalli on kolmikantainen. Ylimpänä on maakunnallinen ely-vetoinen ELO, ja kumppanuussopimuksella organisaatiot ovat nimenneet koordinaatioryhmän, jossa on alueellinen edustus. Koordinaatioryhmä rakentaa ja kehittää verkostoyhteistyöhön perustuvaa toimintamallia. Koordinaatioryhmän kautta on pääosin muotoutunut myös alueryhmien vetovastuu, huomioiden organisaatio ja alueedustus. Alueryhmiä on 5, soveltaen Lapin seutukuntajakoa: Itä-Lappi, Keski-Lappi, Länsi-Lappi, Saamelaisalue ja Tunturi-Lappi. Lapin TNO-toimijat verkostoon kuuluu tällä hetkellä noin 160 jäsentä. Alueryhmällä tuetaan alueen TNO-toimijoiden yhteistä työtä. Tavoitteena järjestäytymisellä on saada yhteiselle työlle alueen tarpeiden mukainen toimintatapa. Alueryhmän tehtävinä ovat muun muassa seuraavat: alueen toimijoiden keskinäinen vuorovaikutus ja sitä kautta muun muassa ajankohtaisten kuulumisten ja tietojen vaihto. Yhteisten tapahtumien järjestäminen, muun muassa Innostu oppimaan -viikko syksyisin. Alueryhmä voi itsenäisesti sopia esimerkiksi yhteisen materiaalin tuottamisesta ja markkinoinnista. Tapaamisten ajankohdat, paikat sovitaan alueellisesti, samoin tapaamisten teemat. Ja alueryhmä voi itsenäisesti tehdä vuotuisen toimintasuunnitelman ja sopia jatkossa esimerkiksi vuosittaisesta ryhmävetovastuusta. Tapaamiset voivat olla kasvokkain tai sitten myöskin e-linkissä. Yhteistyötä varten on rakennettu Lapin TNO-toimijoiden käyttöön yhteinen sivusto. Sivuston tarkoituksena on toimia tiedon ja materiaalien välityksen sekä yhteydenpidon kanavana myös asiakaskysymysten käsittelyssä. Sivustolla voimme kertoa yli seutukuntarajojen toiminnastamme. Verkostomme yhteiset ja aluekohtaiset kokousmuistiot tulevat TNO-verkoston käyttöön sivuston kautta. Sivusto on pääasiassa tarkoitettu Lapin TNO-toimijoille, mutta sivusto on pääosin kuitenkin avoin, joten sivustoa voi käyttää esimerkiksi alueellisten tapahtumien markkinoinnissa. TNO-verkoston yhteisenä kirjautumista vaativana alustana toimii sähköinen verkoston kartta, joka on upotettu tälle sivustolle. Verkostokartassa on kaikkien Lapin TNO-toimijoiden yhteystiedot. Hanke koordinoi kehittämistyötä hankkeen ajan tiiviissä yhteistyössä Lapin ely-keskuksen ELO-yhteistyöryhmän kanssa. Keskustelu on käyty muun muassa TNO-verkoston johtamisesta ja Lapin ELOn roolista koordinoinnissa ja koordinoinnin vetovastuussa. Lapin TNO-toiminta tarvitsee vielä syventämistä ja juurruttamista. Vuoden jatkohanke meillä on vetämässä. Yhteistietomme on tästä. Toteuttajaorganisaatiot ovat Lapin matkailuopisto Rovaniemeltä ja ammattiopisto Lappia Torniosta.